Pro Finlandia Suomen puolesta. Siinähän se. Suomen Kuvalehti julisti syksyllä 1939 Sillanpään kirjoittamaan marssilauluun sävellyskilpailun. Sen voitti itse oppinut säveltäjä, sanoittaja ja poikaorkesterin johtaja Aimo Mustonen. Marssi tuli sotien aikana kansaa yhdistävään yleiseen käyttöön ja sen suosio on jatkunut edelleenkin. Mustonen on säveltänyt noin 230 laulua, etenkin lastenlauluja, sekä sanoittanut noin 200 iskelmää. Aimo Mustonen on testamentannut säveltämänsä marssilaulun Suomen sotaveteraaniliiton kunniamarssiksi. Nyt yleisö, kuorot ja soittokunta johtajanaan Juha Tiensuu yhtyy ja ryhtyy laulamaan Sillanpään marssilaulua. Olkaa hyvä.